Sakussa. Painoin perkkuiluja, mutta... Kuka? Soittanut. Tässä on Nicky Rothen ja tässä on Saku. Sun nimeä mä muistan. Mitä sä kelaa? Mitä vittu sä haluat? Antakaa mulle join. Mikäs teillä muuten meininki täällä Helsingissä? Kuulostaa minun korvaan tällä hetkellä vielä aika paskalta. Ei täällä. Mikä täällä on meininki? Tuo kuulostaa vähemmän paskalta kuin aikaisemmin, mutta meillä on myös kiertopaitoja, jos haluatte tukea meitä rahallisesti. Pannaan lippalaki kiertää ja ei alle 50 € seteleitä siihen, kiitos. Kaikki köyhät voi ottaa vittuun. Ei, se oli vitsi. Se oli vitsi. Totta kai myös 20 € setelit laittaa siihen samaan paskaan. Siis sekaan, niin annetaan ne sitten muille köyhille tuolla ulkona. Se oli vitsi. Tää on niinku huumorihommaa, niinku tiedätte. Ei mitään Helsinki. Kiitoksia, että olette täällä On The Rocksissa ja saan soittaa teille musiikkia. Kiitoksia kaikille kun tulitte. Kiitos oikein paljon. Ilman ihmisiä me ei olisi yhtään mitään. Ja ilman Andyä te ette olisi vittu yhtään mitään. Ja terveisiä stadista. Oikein vedetään. Running around with how to get something of mine.
Mikä fiilis? Eikö se oo makeeta, että Andy jaksis tulla keikalle? Una, dos, tres, cuatro. Si me